takaisin. Pitäisikö kokeilla vielä kyberkuutiota, koska kyllähän kaikki kyberaiheet on aina tietysti sydäntä lähellä tällä kanavalla. Ja kyberneettinen kuutio on tietysti, kuulostaa todella hienolta. Cybercubes. Siis tässäkin, tää lukee Cybercube. Tää lukee Cybercubes. Kokoa putoavat kappaleet niin, että niiden värit sopivat yhteen. Kun kappaleet ovat koossa oikein, ne katoavat ja voit alkaa koota uutta yhdistelmää. Peliympäristö on kolmiulotteinen, joten pelaajalta vaaditaan paljon tarkkuutta ja myöskin DirectX. Okei, eli tää kuulostaa siltä 3D Tetrikseltä vähän, mikä oli DOSilla jotenkin semmoinen suosittu peli, mistä ylhäältä päin katsottiin ja pudotettiin sellaisia kuutioita alas. Voisikohan tää olla variantti siitä? Meidän pitää piilottaa tää ja mennä tonne. Justhan sä asensit sen. Etkö sä asentanut sen jo? Ei täältä kyllä nyt näy mitään. Eikö tuolla on kyberkuubio? Se ei laittanut sitä mihinkään alakansioon, vaan se teki sen suoraan tonne. Cybercube is presented by Space to Rent for Advertisement. Aha. This game will be financed by advertisement. Okei, okay, se oikeasti luulee, että joku voisi haluta mainostaa tässä näin. Tämä onkin mielenkiintoinen. Tämä ei ole niinkään sharevarea, vaan tämä on freevarea, joka niin kuin olisi mainosrahoitteinen. Aika jännä bisnesmalli, mutta... Click here to get space for your advertisement banner. Application advertisement for the internet. I am pleased to introduce to you with this program a new kind of advertisement, application advertisement. This means computer software of a high quality designed for the consumer market. The software free for the end user will be distributed via internet and CD-ROM. The programs will be financed by advertisement banners that appear after every time the program is launched. Kyllä se perustelee tätä hyvinkin pitkämielisesti tässä näin, että tämä olisi ihan hyvä bisnesmalli kyllä mukavasti sitten. Interested? You may buy space in this application for one advertisement banner for just 3,500 United States dollars without taxes. Eli aika kova hinta, niin kuin 3,500 Amerikan dollarilla oli saanut mainoksensa pyörimään tuohon kyberkuutio-ohjelman alkuvalikkoon. Banner must not have a size greater than 470x60 pixels. Ja BMP GIF tai JPG-formaatti käy, mutta GIF-animaatioita ei vielä tueta. Eli tonne voi laittaa, jos haluaisi vielä tilata mystic@mystic.de, eli saksalaisten Markus Schiesserin tuotantoa, Mystic Bytes. No joo, tää on nyt kyllä aika mystinen baitti, täytyy sanoa. Harvinaisen mystinen baitti, ennen kuin me ollaan edes saatu tätä peliä käyntiin. Täällä on vielä erikseen joku introduction. Okei, no nyt on sentään nuolinäppäimet, millä voi liikkua. Control on rotate ja shift rotate colors. Okei. Okay. No, katsotaas miltä tää nyt edes näyttää. Onks tää mistään kotoisin? Häh? Se nyt tapahtuu. Halo? Mitä kävi? Nyt on todella Mystic Bytes kyllä. Mystinen 3D-kyberkuutio. Ei nyt tunnu ihan haluavan käynnistyä ehkä sit täs emulaattorilla tai jotain. Menikö tää nyt kokonaan jumiin?
Niin voi painaa Ctrl Delete ja käännyt tässä näin, kun sit se tekee sen tässä mun omalla koneella, eikä tässä virtuaalikoneessa nyt tällä hetkellä. Jaa, no mut se nyt täytyy sit varmaan todeta silleen, että kyberkuutio oli vähän liian kyberneettinen kuutio tälle jutulle, mutta erittäin mielenkiintoinen bisnesmalli kyllä täytyy sanoa toi, että sä myyt 3,500 dollarilla mukamas mainoksia jostain FreeWare-pelin alkuvalikosta. No, se oli sitten semmoinen kyberkuution tarina. Se oli lyhyt, mutta sitäkin ytimettömämpi.